toivottaa kaikki tervetulleeksi Valkan Tikkuroaan. Mutta vaikka seuraavat kaksi vuorokautta tulevat olemaan työnkäyttöisiä, niin niin mahtuu myös yhdessäoloa ja hauska hetki. Olemme viimeisten 3 vuoden aikana puolustaneet kuntapalveluja, vastustaneet yksityistämistä, analysoineet talouskriisiä ja arvostelleet Brysselin sanelupolitiikkaa. Tämä ei kuitenkaan ole näkynyt kannatusluvuissa. Emme siis ole pystyneet nostamaan ihmisten tietoisuutta meidän tarjoamissa vaihtoehdoissa. Rasismi on arkipäivistynyt. Ja tämän päivän lakonliike, perussuomalaiset, ovat monopolisoineet tyytymättömyyden, EU-kriittisyyden ja luoneet aseman opposition totuuden torjuna poliittisessa ilmastossa. Toverit, perustehtävämme ei ole muuttunut miksikään. Meidän on osoitettava, että syy työttömyyteen ja sosiaalisiin epäkohtiin on kapitalistisessa järjestelmässä ja että ratkaisu on järjestelmän vaihtaminen, eikä sen korjaaminen kannata. Siis todella hyvää edustajakokousta ja tehkää hyviä päätöksiä. Kiitos.